Reaktion alkuaine, jonka kemiallinen merkki on S-lat-sulfur, sulfur, järjestysluku 16 ja IUPACin standardin mukainen atomimassa on 32,509, 32,076 amu. Se on yleinen, malton ja ajuton, väriltään keltainen epämetalli. Luonnossa rikkiä esiintyy sekä vapaana alkuaineena että erilaisina yhdisteinä. Vapaana alkuaineena rikkiä on tuliperäisten alueiden maaperässä. Toimivasta tulivuoresta purkautuu muun muassa rikkiä ja rikin yhdisteitä ilmakehään ja maan pinnalle. Suurin osa rikistä on kuitenkin luonnossa erilaisina yhdisteinä. Nämä ovat pääasiassa rikin ja metallin yhdisteitä. Rikkiä saadaan metallinjalostuksen sivutuotteena, kun metalleja erotetaan näistä yhdisteistä. Rikki on tunnettu jo antiikin aikana. Siitä on käytetty suomen kielessä myös vanhahtavaa nimeä tulikivi, sillä se syttyy helposti palamaan, jolloin syntyy pistävän hajuista tulikiven katkuista rikkidioksidia, SO2. Kemialliset ominaisuudet allotropia vapaana alkuaineena esiintyvän rikin atomit muodostavat ketjuja tai renkaita, joissa kahden atomin välisen sidoksen pituus on keskimäärin 206 pm. Rikillä on kuitenkin useita allotrooppisia muotoja. Tärkeimmät ovat rombinen eli alfa-rikki ja monokliininen eli beta-rikki. Molemmat koostuvat 8 atomin muodostamista rengasmaisista molekyyleistä S8, niin sanottu syklooktarikki. Renkaiden välillä vaikuttavat van der Waalsin voimat. Yksittäisen renkaan rakenne S8 on alfa- ja beta-muodoissa sama, mutta niillä on eri kiderakenne. S8 kiteytyy ortorombisessa alfa-rikki. 2,07 grammaa CM3 ja monokliinisessa beta-rikki 1,94 grammaa CM3 muodossa. Tiheysero johtuu pakkautumisesta. Tavallisissa lämpötiloissa rikin pysyvin muoto on ortorombinen alfa-rikki S8. Tavallinen keltainen rikki. Se muuntuu kuumennettaessa 368 kelviniä 95 celsiusastetta monokliiniseen beta-muotoon, josta se edelleen huoneenlämmössä muuttuu takaisin alfa-muotoon muutamassa viikossa. Mikäli alfa-rikkiä kuitenkin kuumennetaan nopeasti, se voidaan sulattaa ilman muuntumista beta-muotoon, mutta tällöin sen sulamispiste 119 celsiusastetta on korkeampi kuin alfa-rikin 112,8 celsiusastetta. Muita tunnettuja renkaita ovat S6, S10, S11, S12, S18 ja S20. Suurin tiheys 2,2 grammaa. CM3 on tuolikonformaatioon kiteytyvällä muodolla S6. Sulaa rikkiä kuumennettaessa se tummenee ja yli 200 celsiusasteen lämpötilassa se muuttuu mustaksi. Samalla molekyylin rengasrakenne pilkkoutuu ketjuksi. Höyrystyneenä rikki esiintyy S6, S4 ja lopulta S2 molekyylinä. Jos sulaa ketjumaiseen muotoon muuttunutta rikkiä nopeasti jäähdytetään, se jähmettyy amorfiseksi eli delta-rikiksi, jota sanotaan myös plastiseksi rikiksi. Se koostuu eripituisista ketjumaisista molekyyleistä. Rikin katena eli ketjurakenne S-ääretön on kierteeltään oikea tai vasenkätinen. Polykatenarikki sisältää ketju- ja rengasrakenteita. Huoneenlämmössä 298 kelviniä ne muuntuvat lopulta ortorombiseen muotoon. Liukoisuus mikään rikin allotrooppisista muodoista ei liukene veteen. Sen sijaan rikki liukenee eräisiin orgaanisiin liuottimiin, muun muassa alkoholiin sekä amorfista rikkiä lukuun ottamatta myös hiilidisulfidiin. Käyttörikki on tärkeä alkoholi.
alkuaine kaikille eliöille, joissa sitä tarvitaan kysteiini- ja metioniiniaminohapoissa proteiinien osana. Kyseisten aminohappojen väliset sidokset, rikkisillat, mahdollistavat proteiinien sekundaarirakenteen muodostumisen. Myös elektronin siirtoketjuissa esiintyy rautarikkikomplekseja. Kasvi ottaa rikin maasta sulfaattioneina vasen kaarisulku SO42-. Rikkiä on maassa yleensä riittävästi kasvin tarpeisiin, mutta lannoitteet kuitenkin sisältävät rikkiä, sillä hivenaineet ovat lannoitteissa sulfaatteina eli rikin yhdisteinä. Rikin puute näkyy kasvissa etenkin nuorten lehtien kellastumisena. Teollisuudessa rikkiä käytetään esimerkiksi lannoitteisiin, mustaan ruutiin, laksatiiveihin, tulitikkuihin, hyönteis- ja sienimyrkkyihin ja rikkihapon yleisimmän rikkiyhdisteen valmistukseen, kumin raaka-aineeseen, koutsuun, lisätään rikkiä. Tätä kumin valmistusprosessia kutsutaan vulkanoinniksi. Tällöin saadaan kumia, joka kestää hyvin sekä kylmää että kuumaa. Monet lääkkeet, esimerkiksi penisi. Liini sisältävät rikkiä. Myös nopeasti kuivuvissa liimoissa on rikkiä. Ennen vuotta 1900 maailman rikin tuotannosta saatiin noin 90% Sisiliasta, mutta vuosisadan vaihteen jälkeen rikin tuotannon painopiste kääntyi Yhdysvaltoihin. Varsinkin Louisianan ja Texasin rajamailla rikkiä voi esiintyä paksuina melkein puhtaina kerrostumina, ei vulkaanisissa maakerrostumissa. Rikin kiertokulku rikkiä sitoutuu merenpohjan sedimentteihin ja muuhun kiviainekseen. Esimerkiksi sulfidimineraalit, kuten rikkikiisu, sisältävät rikkiä. Rikkiä vapautuu kiviaineksesta tulivuoren purkauksissa ilmakehään sekä merenalaisten purkausten ja rapautumisen myötä vesiin. Eliöt käyttävät rikkiä erilaisiin fysiologisiin tarpeisiinsa ja synnyttävät uusia rikkiyhdisteitä. Esimerkiksi eräät bakteerit käyttävät rikkiä apettimena mädätyksessä, jolloin syntyy mädänneen kananmunan hajuiseksi miellettyä rikkivetyä. Myös ihmisen toimet, kuten öljynjalostus, synnyttävät rikkivetyä. Rikkivety on kaasu, joka päätyy ilmakehään. Yleisin ilmakehän rikkiyhdiste on kuitenkin dimetyylisulfidi, joka on suurelta osin merten planktonin tuottamaa. Ilmakehässä esiintyy myös yleisenä luonnollisena rikkiyhdisteenä karbonyylisulfidi, koska myös fossiilisten polttoaineiden käyttö vapauttaa rikkiyhdisteitä ilmakehään, etenkin rikkidioksidia. Rikkidioksidipäästöt jarruttavat merkittävästi ilmaston lämpenemistä, sillä rikkidioksidi muuntuu yläilmakehässä auringonvaloa heijastaviksi rikkihappohiukkasiksi. Ilmakehästä rikki palaa takaisin maahan ja vesiin, ja koska esimerkiksi rikkidioksidi reagoi sadeveden kanssa muodostaen happoja, rikin runsas esiintyminen ilmakehässä aiheuttaa maa- ja vesiluonnolle haitallista happamoitumista. Nimi rikin latinankielinen nimi sulfur on todennäköisesti johdettu palamista tarkoittavasta sanasta. Suomen kirjakielessä sana rikki esiintyi alkuaineen nimenä ensi kerran Kristfrid Gananderin sanakirjassa vuonna 1787. Sitä ennen käytettiin vanhempaa sanaa tulikivi. Sanan alkuperää ei tunneta. Mutta sillä on lähisukukielissä vastineita, joista osa tarkoittaa myös rähmää tai vaikkua. Nimi saattaa siis tulla aineen keltaisesta väristä. Eräissä rikin yhdisteissä, esimerkiksi tiofosgeeni tai tiolit, esiintyy etuliite tio, joka tulee kreikan kielen rikkiä tarkoittavasta sanasta teta epsilon omikron nyytion.